arvasin sen. Mä arvasin sen. Sä oot pettänyt maaton häntä Heikin kanssa. Ismo, ota Iisistä. Sinä turpa kiinni nyt! Sinä ja Ossi ootte käsittänyt väärin. Mä en todellakaan ole mustasukkainen Ossista. Onks mä käsittänyt senkin väärin, että sinä ja Ossi olitte sängyssä samaan aikaan, kun me oltiin yhdessä? Mä olin tosi huonossa kunnossa silloin, sä jätit mut yksin! Ja niinpä sä käytit tilaisuutta hyväksis. Se taitaa olla oikein peton välyjen välissä. Voi helvetti! Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen, niinkö? No Peta, mä olin rikki Rikun ja Annikan takia. Se todellakin lohdutti mua. Sillä välin kun sä olit jossain pelaamassa mun rahojani!